Ehkä hiukan enemmän. Puristeli, kun piti puristella. Ja ehkä hiukan enemmän. Likisteli, kun piti likistellä. Ehkä hiukan enemmän. Kaiken kaikkiaan hän oli erinomainen työmies ja puutarhuri. Oletko sinä koskaan tullut ajatelleeksi, miten ankarassa kurissa meitä täällä pidetään luostarissa? Kyllä. Ja oletko edes huomannut, etteivät miehet saa käydä täällä lukuun ottamatta nyt tätä kuuromykkää vähäjärkistä poikaa? Totta kai olen huomannut. Mikä nautinto? No se nautinto. En minä ymmärrä. No se, mitä kun ollaan sillä lailla niin kuin päällekkäin ja sitten ollaan niin kuin silleen ja ähkitään ja... Ja sitten mennään noin ja sitten huudetaan. No jaa, niin kuin se kanijuttu. Katso, hän sopii siihen parhaiten. No tällä hetkellä ainakin, koska hän on siis lähempänä. Ja koska hän on kuuramykkä, niin hän ei voi kertoa siitä kenellekään. Häpeä! Me olemme lupautuneet Kristuksen morsiammiksi. Mm.